TSTV tehtiin noin 2 kuukauden aikana, eli meille tuli vaan tieto, että tällainen media tehdään, ja sen jälkeen se tehtiin. No omalla tavalla haastavaa, koska julkaisujärjestelmä oli keskeneräinen, totta kai, koska sellaista alustaa ei aikaisemmin ollut. No, siinä käytettiin Iltalehden netti-TV-alustaa pohjana, mutta siitä uudempaa versiota, eli se on niin kuin käytännössä sama kuin Iltalehden netti-TV, mutta uudempi versio. Mennään kuluttajien ehdolla, mitä kansa haluaa, niin sitä tullaan kehittämään ja totta kai tekniikkaa pyritään parantamaan ja koko aika internet kehittyy. Turun Sanomien pääpaino aikaisemmin on ollut olla pelkästään lehtenä, kun nyt sitä taas yritetään enemmän nostaa sinne, missä kuluttajat on, eli internettiin. Siten nykyisin ihmiset toimii, ne katsoo netistä uusimmat uutiset. Eivät ihmiset jää lehden vanhentuneita uutisia seuraavana päivänä enää odottamaan, jos uusinta tietoa on saatavissa jo nyt.